Kaikki liikkeelle lähdöt pallon kanssa tehdään kolmoisuhka-asennosta. Pallon vastaan otettua hyökkääjällä on rintamasuunta kohti korja ja hän on tietoinen muiden pelaajien sijoittumisesta. Pysähdys tulee tehdä yhdellä tahdilla aina kun mahdollista. Tämä mahdollistaa tukijalan valitsemisen liikkeelle lähtöä varten. Kaksi tahti pysähdyksissä on rintamasuunta ja jalkaterät käännettävä mahdollisimman nopeasti kohti koria. Kaikki liikkeelle lähdöt tulee tehdä mahdollisimman suoraviivaisesti kohti koria. Korille ajettaessa puolustaja ohitetaan siten, että lähempää olkapäätä painetaan voimakkaasti alaspäin ja palloa pomputetaan ulommalla kädellä oman vartalon ulkopuolella. Ohituksessa hyökkääjä asettaa voimakkaasti oman jalkansa puolustajan edelle joko risti tai avoimella askeleella. Ohittava askel tulee kohdistaa puolustajan etummaista jalkaa vasten. Koko liikkeelle lähdön ajan palloa tulee suojata lähellä vartaloa ja ensimmäiset kuljetuspomput tulee tehdä mahdollisimman matalina, pitkinä ja työntävinä.